se olisi hyvää keskiviikkopäivää kanavan seuraajat. Tässä olisi päivällisen teko. Me tehdään tänään täytettyä paprikaa ja öljysin oliiviöljy tätä sisältä, sitten pikkasen pintaankin. Se menee kohta tuossa paistinpannulla ensiksi kypsymään semmoinen parikymmentä minuuttia tuonne uuniin ennen kuin mä täytän sen. Täytteeksi tulee tuota eilistä tomaattimurskaa. Ja se oli sitä tomaattikastiketta, missä on paistettu jauhelihaa, sepuli, valkosipuli, oregano, oliiviöljy. Ja mä laitan sitten sekaan pikkasen poppamiehen kastiketta, näette kaksi tippaa ja sitten sinihomejuustoa. Täytetään se ja sitten viedä mozzarellaa päälle lopun aikaa uunissa. Tuossa tulee kypsyä riisit ja sitten vaan ei muuta kuin nauttimaan. Ei mitään, lunta sataa, kivan näköistä pihalla ja tämän jälkeen sitten kun syönyt, niin lähtee käymään lenkillä. Ei mitään, mukavaa keskiviikkopäivää teille ja joulun odotusta. Täältä morjesta.